Perinteisesti tieteellinen raamatun tutkimus eli eksegetiikka nojautuu historian tutkimuksen menetelmiin, eli sitä sanotaan historialliskriittiseksi metodiksi. Tätä voisi siis kutsua kattokäsitteeksi. Raamattua lähestytään historiallisena dokumenttina ihan saman tapaan kuin luettaisiin mitä tahansa historiallista dokumenttia. Sen tekstejä luetaan sen ajan historiallista taustaa vasten, ja raamattua itsessään käytetään myös dokumenttina, kun selvitetään historiallisia tapahtumia. Tieteellinen tutkimus tarvitsee omat työkalunsa ja menetelmiä kutsutaan metodeiksi. Historiallinen lähestymistapa tai toisin sanoen historian tutkimus ja sen menetelmät ovat eksegetiikan perusta. Historian tutkimuksella voidaan selvittää, minkälaiset olosuhteet olivat, kun raamatun tekstit kirjoitettiin. Ja näin saadaan sitten parempi ymmärrys, miten ja minkälaisissa olosuhteissa teksti itsessään kirjoitettiin. Jotta raamatun tekstejä voidaan lukea niiden syntyajan historiallista taustaa vasten, täytyy ymmärtää ja selvittää, minkälaiset olivat olosuhteet, kun tekstit kirjoitettiin. Kun Uusi testamentti kirjoitettiin, siihen vaikutti merkittävästi 3 eri historiallista taustatekijää. Ensimmäisenä juutalaisuus. Kristinusko syntyi juutalaisena liikkeenä ja Jeesus itse oli juutalainen. Tässä kuitenkin nyt täytyy pitää mielessä, että puhumme 2000 vuotta sitten vallitsevasta juutalaisuudesta eikä tämän päivän juutalaisuudesta. Toisena kreikkalaisuus. Kaikki Uuden testamentin kirjoitukset ovat kirjoitettu kreikaksi ja hellenistinen kulttuuri ja filosofia vaikutti hyvin paljon varhaiseen kristilliseen teologiaan. Ja nyt täytyy tässäkin muistaa se, että nykyajan kreikan kieli ja raamatun ajan koenee-kreikka eivät nyt ihan ole oikein sama kieli. Kolmantena roomalaisuus. Jeesuksen elinaikana ja vuosisatoja sen jälkeen vaikutti Rooman imperiumi, joka hallitsi koko Välimeren ympäristöä. Jeesuksen ajan Palestiina oli vain syrjäinen imperiumin kolkka. Kristinusko levisi hyvin nopeasti imperiumin pääkaupunkiin Roomaan ja sieltä sitten koko valtakunnan alueelle. Ja lopulta kristinuskosta tuli ainoa virallinen uskonto Rooman imperiumissa. Kun historian tutkimus on kivijalka tai perusta, niin tieteentekijä tarvitsee vielä metodin, jolla hän tarkastelee kohdettaan. Sana metodi tulee kreikan kielen sanasta methodos, joka tarkoittaa kuljettavaa tietä. Se on askel askeleelta suoritettava menetelmä tai tapa, joka johtaa tavoiteltuun päämäärään. Eksegetiikan menetelmissä on kyse järjestäytyneestä ja kriittisestä tavasta hankkia tietoa muinaisista teksteistä sekä niiden synnystä ja vaikutuksesta. Se, mitä tekstistä halutaan tietää, ratkaisee sen, millaista menetelmää olisi hyvä käyttää. Metodit ovat kuin rakkaita lapsia ja niille on monta eri nimeä. Tässä käytän nyt metodisanan lisäksi kriittinen ja joskus kritiikki. Vaikka vähän sanat vaihtelevat, niin puhun metodeista. Ja metodeita, kriittistä, kritiikkiä sitten riittää. Pääpiirteittäin voidaan jaotella 2 eri pääkategoriaa. Historialliskriittiset metodit ja paremman puutteessa olen toisen pääkategorian nimennyt tylsästi ja niitä muita. Historialliskriittisten perinteiset metodit ovat teksti, kirjallisuus ja redaktiokritiikki. Myöhemmin syntyy myös ajatus muotohistoriasta, joka jakaantuu laji-, traditio- ja muotokritiikkiin. Ja sitten ne muut. Raamattua ja sen tekstejä voidaan tutkia monesta muustakin näkökulmasta kuin pelkästään historian tutkimuksen vinkkelistä, kuten esimerkiksi arkeologia, rituaalitutkimus, sosiaalitieteet, sukupuolen tutkimus ja niin edelleen. Käydään vielä tarkemmin läpi noita historialliskriittisiä metodeita. Tekstikritiikki. Tekstikritiikkiä voidaan ajatella pohjatyöksi. Se ei ota kantaa itse tekstin sisältöön, vaan tekstiin. Tekstikritiikin tavoitteena on yleisesti tekstin mahdollisimman alkuperäisen sanamuodon määrittäminen. Metodi tutkii alkutekstien eli niiden käsinkirjoitettujen teosten, pienten pergamenttipalasten ja niin edelleen oikeaperäisyyttä ja jos kyse on käännöksestä, niin niiden tarkkuutta.
Päämäärä on selvittää tekstin alkuperäinen muoto, eli selvittää, mitä siinä nyt oikein lukee. Tämä oli ensimmäinen tieteellisen raamatun tutkimuksen metodi. Vertaillaan monia eri käsikirjoituksia keskenään, yritetään ajoittaa niiden kirjoitusajankohdat ja saada sitä kautta selville alkuperäinen teksti. Kirjallisuuskritiikki. Kirjallisuuskritiikki on sitten astetta korkeammalla kuin tekstikritiikki. Kun kirjallisuuskritiikkiä tehdään, niin silloin käytetään hyödyksi tekstejä, jotka ovat käyneet tekstikritiikin mankelin läpi. Yleensä tarkoitetaan lähdeerittelyä. Tässä metodissa oletetaan, että kaikista varhaisin lähde on kaikista luotettavin. Kysymyksen asettelu on, että mikä on vanhin lähde ja onko sen lähteen takana vielä toinen lähde. Esimerkkinä voisi käyttää synoptisia evankeliumeja, eli Matteuksen, Markuksen ja Luukkaan evankeliumeja. Niissä on paljon samaa materiaalia, mutta myös eri materiaalia. Tutkijat ovat kyselleet, kuka kopioi, ketä kopioi ja mitkä ovat kenenkin evankelistan lähteet. Tästä sitten lisää myöhemmissä videoissa. Redaktiokritiikki. Redaktiokritiikki sitten taas nojautuu yleensä tekstikritiikkiin, koska tarvitaan luotettava teksti, ja kirjallisuuskritiikkiin, koska tarvitaan tietoa siitä, kuka on käyttänyt ketäkin lähteenään. Oletuksena on, että tekstiä on aina joku muokannut lopulliseen asuunsa. Tällöin ajatellaan, että muutokset ovat olleet tarkoituksellisia. Kysymysten asettelut kuuluvat, että kuinka tekstistä tuli juuri se teksti, mitä se on, mitä muokkaajat yrittivät saavuttaa muutoksillaan. Esimerkkinä voisi käyttää Matteuksen evankeliumin muutoksia. Matteus käytti kirjoituksensa pohjana aivan selkeästi Markuksen evankeliumia. Kirjoittaja halusi selkeästi tarkentaa Markuksen tekstiä ja parantaa sitä. Kysymys kuuluu aina jokaisessa kohdassa, että miksi? Muotohistorian menetelmiä käyttäessä on huomioitava se, että teksteinä käytetään sellaisia aineistoja, jotka ovat käyneet perinteisten metodien mankelin läpi. Muotokritiikki. Tekstiä tarkastellaan esteettiseltä kannalta, kiinnitetään huomiota sen konkreettisiin kielellisiin piirteisiin. Kysymyksen asettelu on, että millä tavalla teksti itsessään on kirjoitettu ja mitä sanoja, lauseita kirjoittaja käyttää. Esimerkkinä voisi käyttää Paavalin alkuperäisiä kirjeitä ja miten Paavali itse kirjoitti tai saneli kirjeensä. Jokaisella meillä on oma tapamme kirjoittaa ja käyttää mielisanoja. Lajikritiikki. Tekstiä tarkastellaan sosiologiselta kannalta. Pyritään näkemään tekstin konkreettisista piirteistä ja yhtäläisyyksistä sen taakse. Jos tämä teksti alkaa näin ja päättyy näin ja se on aina tällaisessa muodossa, niin sitten se on tämä ja tämä. Ja sitä käytettiin ilmeisesti aina tässä asiassa. Esimerkkinä voisi käyttää vaikka nykyajan kokouspöytäkirjoja, jotka ovat aina täsmälleen samanmuotoisia, tai viranomaispäätöksiä, jotka ovat hyvin usein tietyllä kaavalla tehty. Kuolinilmoituksetkin noudattavat aina tiettyä kaavaa, ja Uuden testamentin kirjeet noudattavat hyvin usein samaa kaavaa. Traditiokritiikki. Jäljitetään teksteistä löytyneiden traditioiden varhaisimpia sekä suullisia että kirjallisia vaiheita. Oletuksena on, että kirjallisen tuotteen ja historian välissä on suullisen tradition vaihe, minkä vuoksi historiaa ei voida suoraan rekonstruoida kirjallisista lähteistä. Esimerkiksi Uuden testamentin varhaisimmat tekstit syntyivät yli 30 vuotta Jeesuksen kuoleman jälkeen. Näin ollen kirjoituksissa olevat tiedot ovat olleet ensin suullisia. Kiitoksia. Toivottavasti videon katselemisesta ja kuuntelemisesta oli sinulle hyötyä.